Me herättiin, kun oli vielä ihan pimeätä ja lähdettiin patikoimaan mutaisia ja liukkaita polkuja ja ylitettiin jokia. Mä ajattelen niin, että valokuvaustyössä sademetsissä ei ole sijaa seikkailulle. Kun on lähtenyt niin kauas, on suuret paineet saada paljon aikaiseksi. Mutta siellä paikan päällä usein käy niin, että olosuhteet on sellaiset, että kaikki kuitenkin muodostuu jonkinlaiseksi seikkailuksi. Vuonna 2018 mä liityin Wienin yliopiston lintututkimusryhmään ja me työskenneltiin Kostarikassa Golfiton alueella. Mä tein mun valokuvaustyötä aika tiukasti lintututkimuksen määrittelemissä raameissa, mikä tarkoitti muun muassa sitä, että tutkimuspaikat vaihtui 1,5 päivän välein ja paljon aikaa kului tavaroiden kantamiseen metsässä ja studion pystyttämiseen ja purkamiseen. Mä saan linnun kuvattavaksi sen jälkeen, kun tutkimustyö on tehty. Punaperätangara oli yksi niistä lajeista, joita mä toivoinkin kuvaavani tällä matkalla. Ja tämä yksilö oli rohkea ja aktiivinen, ja se oli mukava kuvattava. Sen musta on syvää mustaa, ja tämä punainen perä on todella kirkas. Nämä oksat, mitä mä käytin tässä kuvassa, ne löytyi tosi onnekkaasti, koska tähän kuvauspaikan lähelle oli kaatunut suuri puu ja se oli jatkanut siinä kasvuaan vaakatasossa. Ja siitä meidän oli helppo käydä keräämässä nämä kukkivat oksat. Tällä reissulla tutkijat sai pyydettyä paljon vähemmän lintuja kuin mitä mä olin ajatellut, joten itselle jäi paljon aikaa miettiä oman työskentelyn haasteita. Ja mun assistentin kanssa me paljon naurettiinkin meidän kaikkea vaivan näköä ja kaikkia meidän turhia ponnistuksia.